Mä neuvoisin opiskelija Juliaa sille, että olisit ollut vähän enemmän poikkitieteellinen. Eli olisit tutustunut ja käynyt kursseilla ihan rohkeasti esimerkiksi kauppakorkeassa tai muissa tiedekunnissa, vaikka tyyli oikiksessa. Mä oon ite opiskellut humanistisessa ja yhteiskuntatieteellisessä ja mulla oli silloin jotenkin tosi sellainen vahva humanistinen identiteetti ja sellainen ajatus siitä, että minun pitää pysyä vain täällä omassa lokerossani ja kaupallisuus on pahasta, mutta nykyään mä ehdottomasti ottaisin vaikka just kauppakorkeasta kursseja, että enemmänkin silleen, että pitää silmät auki siitä, niin kuin, että mitä sillä korkeakoululla, niin kuin mitä kaikkea sillä on tarjottavaa, eikä vaan sille, että mitä sun omalla pääaineella ja omalla tiedekunnalla on tarjottavaa. Mä oon sitä mieltä, että pitää niin kuin siinä mielessä olla tosi oma-aloitteinen, että miettii itse, että mihin firmaan mä itse haluaisin työllistyä. Et mä en ikävä kyllä ole hirveästi kuullut ihmisistä, jotka olisi niin kuin ihan vaan sellaisella työpaikka-ilmoitusten perusteella saanut niitä ensimmäisiä duuneja. Sä kyllähän niitäkin totta kai niin kuin, sellaisiakin duuneja voi hakea, mutta ennen kaikkea mun mielestä kannattaa hakea, niin kuin laittaa avointa hakemusta. Joko ekaksi harjoitteluhakemusta tai sitten ihan vaan niin kuin suoraan työhakemusta sellaiseen yritykseen, mikä kiinnostaa. Ja sitten myös perustella tosi vahvasti siellä yrityksessä, että miksi tämä firma kiinnostaa.